KPV-SJK-ottelun päättyi KPV:n voittoon 4-0. Haastattelussa SJK-akatemian valmentaja Thomas Dunn. Thomas, your initial thoughts after the game? Obviously disappointment. We started the game quite well. We had a fantastic chance to go one up. Their keeper pulled off a really, really great save. And then we conceded two sloppy goals from our point of view. I think they can be avoided. And that gave KPV the impetus in the game. It was a very physical game. KPV used all of their physicality, as in their experience. And, you know, these are, I'd like to say, lower-end Veikkaus Liiga squad. So from that point of view, it's once they used that physicality, our young players found it difficult. And I think the game in itself, you know, obviously they're deserved winners, but from our side of things, we have to start learning to be able to cope with this physical side to the game. We're in Ukkonen, it's not Kokkonen, so it's a different level and it's every week, so we have to learn. And to be truthful, it's happening too often for us, so we have to be able to cope with this physicality, and I think KPV brought that to the game today a lot, and that caused us problems. KPV had a new coach this time, Miika Juntunen came to the helm. Did it surprise you that KPV was so aggressive in the beginning? No, I think you know, when a new coach comes in, you're always expecting this more aggression, there's more urgency, because there's a different voice in the changing room, and now it's a different mindset, it's a new beginning. So for them, that was what they wanted to do, was bring this physicality to it. And our younger players and our squad in general, we didn't deal with it, and that's something that we have to deal with. We're going to have to deal with it going forward. But it was expected from our side of things. SJK has been playing better and better all the time. What are your expectations of the season? Well, of course, we want to be competitive. We want to try stay in the division. That's our goal, is to stay here so that this division now will be able to produce players so we can push them then into our first team. So, you know, and the division itself is very competitive, really, really good outfits everywhere. Not any game that we'll play, or every game that we play, will be really, really a tough game for us. And that's brilliant experience for younger players. So we want to have that experience year on, year out, and that's what we need. And but again, for us to stay in this division, it's fine blooding young players, but they need to learn quickly. And that's the key thing for us, to learn as quickly as we can and try to stay here. Thomas Dunn, thank you for the interview and a safe trip home. Thank you very much. Thank you. Kokkolan keskuskentällä juuri päättynyt KPV SJK Akatemian ottelu KPV 4-0 voittoon. Päävalmentaja Miika Juntunen, miltä nyt tuntuu? No kyllähän se hyvältä tietenkin tuntuu nyt tässä vaiheessa, kun ensimmäinen peli on takana ja näin vähän oli valmistautumisaikaa, että mä oon pojille sanoin tuossa, omentiin koppiin, mä sanoin, että on ylpeä joukkueesta. Joukkue teki sen taistelemalla, mitä mä halusin. Mä halusin sen ilmeen muuttuvan. Varmaan kaikki näki, että kuinka hyökkäysvoittoisesti mentiin ja kuinka paljon hyökättiin. Siinä oli kuri joukkueessa, siinä oli asenne joukkueessa ja siinä oli päättäväisyys joukkueessa. Avainsanat, discipline, attitude, determination. Sitten oli hard work and skill lisäksi. Ja kova työ ja taito mukana. Ja kapteeni näytti joukkueelle tien, 2 maalia. Hieno homma. En voi olla kuin tyytyväinen, mutta toisella kädellä pitää sanoa taas sen, että pitää muistaa VPS:lle, miten kävi nyt. Jaro VPS 6-1. VPS kylvetti KPV:tä 4-1 muutama päivä sitten. Ilmeisesti Vepsin pojat on ollut lauantain jälkeen vähän juhlimassa 6-1 Turpiin nyt. Ei meillä ole varaa semmoiseen yhteenkään. Me ollaan niin kaukana vielä, että ei meillä ole varaa ruveta leikkimään. Mä sanon pojille, että tämä oli yksi ottelu, nauttikaa kotona ja ok, mutta se, että tennarit maassa, meillä on tulossa kovaa ottelu tänne ensi sunnuntaina. Jaro-ottelu tosiaan vaanii tuossa tulevana sunnuntaina. Miten joukkue valmistautuu nyt tulevaan otteluun? No minä annan pojille huomisen lepopäivä. Pojat saa kiitosta. Silloin kun tehdään hommat kunnolla, niin ne saa myös levätä. Tässä on 2 peliä pelattu jo tälle viikolle. Tämmöisellä helteellä tämä peli, niin pakko antaa poikien ladata akkuja. Perjantaina taas rinnattu. Jos mietit tätä ottelua, niin yleisarvosana joukkueelle, ja löytyykö jotain parannettavaa tulevaan sunnuntaihin?
paljon löytyy parannettavaa. Meidän pelirakentelu vaatii parantamista. Sitten tämä pressin toimivuus, yhtenäisyys, se vaatii parantamista. Sitten puhepeli vaatii parantamista paljon. Siinä on monta osa-aluetta, mutta se, että me on jostakin lähettävä, me piettiin nolla ja mä sanon pojille, että me sinne ei tehdä millään meille maali. Ja se pitää olla tapa eikä vahinko. Että meille ei tehdä maaleja. Se pitää olla niin joukkue, vaikka se olisi 10-0 taulu, 10 tehty, niin ei yhtään omi. Ja siitä mä oon tyytyväinen eniten, että oma pää pysyi puhtaan. Tuossa Dombia vaihdettiin ensimmäisellä puoliajalla. Onko minkälaisesta loukkaantumisesta kyse? No joo, tässä alkaa tuntua, että mikä tässä nyt mättää, että tarvitsisi vähän tuuriakin. Minä ainakin tähän kohtaan, että ensimmäisessä reenissä meillä meni keskikentän pohjapelaajan aloituksesta verryttelyreeni, jossa ei ollut kontaktia. Siellä meni tiistaina yksi pelaaja, nyt meni Dombia just maalin tehnyt, tuli revähdys, en tiedä kuinka paha, toinen. Sitten maalivahti sanoi, että koukistessa oli ongelmia. Ja sitten siinä on Jakke Hurme, joka pitää koko ajan katsoa, ettei se nyt hajua, kun se on ollut niin kauan loukkaantunut. Nyt se on kaksi peliä pelannut, piti vaihtaa hänet pois, piti tietenkin kapteeni vaihtaa pois, että hänkin saa huilata vähän. Että tässä nyt mulla loppuu miehet tuossa, että siinä oli kaikki käytös nyt mitä oli. Mä joutuu solomaan itse kengät kohta. Mutta itseluottamusta ei ainakaan joukkueelta tunnut tämän jälkeen puuttuvaan, joten ei. Ei varmasti puutu. Kyllähän se näki. Kuulit varmaan tänne asti, että kuulittako ne huusivat tuolla noin. Mä sanoinkin justiin tuossa Mr. Chairmanille sanoin, että on vähän erinäköinen ilme pojilla nyt. Että siellä nyt pojat nauttii ja huutaa keskenään. Tätä se on. Se pitää se lukko saada vaan auki. Mutta vain yksi peli pitää muistuttaa. Tämä oli vain yksi peli. Katseet kohti sunnuntaita. Miika, kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitoksia. Pelin jälkeen janon sammuttaa Oluthuone Huisman.